Hello! Mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa peliä nimeltä Endling. Extinction is forever. Ja tää on tällainen kettu, jolla on söpöjä pikku baby ja täällä se on cute! Ja Ledudios. Eli pentuen pitää pysyä turvassa. Jos mä painan tätä, mitä tapahtuu? Eli mun pitää yrittää pitää mun pennut elossa. Alright, miss mun pennut on? Ei mun pitää trackata lähellä oleva prey. Minä etsin ruokaa, my puppies. Siellä on joku. Siellä kävelee joku. Who that? En tiedä kuka se on, mutta siellä kävelee kuitenkin joku. Mä lyön vetoni, niin mun kaikki pennut kuolee. Minä kyseessä. siellä on hiiri. Brr. Mitä? Ja sitten? Brr. Mä en tiedä, mitä tosta tapahtuu, mutta mä sain sen. Hiio hei, hiio hoi, minä juoksen. Noin, pennut, mulla on yhdelle ruokaa. Mä sain vähän ruokaa noin pikkupapeille. Katsokaa nyt, miten söpöjä ne on. Moi ei. Katsokaa nyt, miten luutuu ne on. Okei, älä mene! Et mene sen perään! Et mene sen lelun perään! Se on syötti! Et mene sen perään! Na. Et mene sen perään! Älä koske siihen. No, älä koske siihen. Miksi mä herää? Please, voisinko minä herätä ja mennä suojelemaan tätä pikkupentua? Please. Herää! Miten se muka herää, kuka voi herää tohon ääneen? Hei nyt, come on! Sun pentusi juuri kuoli, kun sä oot liian sikää uninen, sinä stupido. Kaskus ei tunkeu sitä kättä tuolta reiästä. Tässä voi käännää ruutuakin näin. Eli yö 2. Mun pitää etsiä minun poikaseni. Ai nyt mä haistin sitä. Oi, kun on kauhean näköinen. My puppy, where are you? Eikä sinä ole siinä. Mikä tämä on? Se on sen käsi. Okei. Okay. Mun pentu puri sitä ja sillä tipahti hanska. No mitäs täällä? Tää on joku power-juttu. Mitä tää on tapahtunut? Ai, se lastas sen veneeseen. Ja mitä sitten tapahtui? What happened then? Okei, mun pitää etsiä ruokaa mun pennuilleni. No, I'm so sorry. Minä tulen. Toi nappaamisanimaatio on niin cute! Tajuuks sä, että sun mukkipennut on vaarassa nytten? Kuinka monta pentua vielä menee? Minun pentuni ovat kasvaneet! Mun pennut on kasvanut! Oh my god, mikä? Ai, otitte sen lelu itellenne. Mun pikku pentuni ovat paljon isompia kuin aikaisemmin, so cute. Mitä? Tuutteko te mun mukaan? Okei, mä opetan teille metsästystä, niin kuin näin metsästää iso aikuinen kettu. Minä näytän teille mallia. Kattokaa, miten söpöjä ne on. Oh my god. Voi ei, miten söpöjä ne on. I can't take it. Te olette liian söpöjä, minun lapseni. Mitä? Mä voin leikkiä niiden kanssa. Oh my god. Mä voin leikkiä niiden kanssa. Tämä oli jo söpöä. Aika tekiit. Mä voin leikkiä niiden kanssa. Too cute. Toivottavasti täällä ei ole mitään pöllöä, jotka yrittää syödä mun poikasia. Jos täällä on pöllöä, niin ne pöllö kuolee. Hei poikaset. Osaatteko te hypätä sen yli? Mä en luota, että osaatte hypätä sen yli. Mä hyppäsin sen yli. Okei, te juoksitte sitä läpi. Oh my god. Hup! Really? Pädäpäm, pädäpäm! Ai se ei oo täällä. Ai se on siellä. Pädäpäm, pädäpäm! No niin! Pennut, minä annan teille ruokaa. Ne kaikki muka syö sitä. Miten teille riittää ruokaa siitä? Ai me metsästetään lisää? Okei. Tulkaa poikaset. Minä näytän teille lisää mallia, miten suurmetsästäjä tekee tän duunin. Mun poikani ei osaa uida. Joo, älä huoli. Mä tiputan tän nopeaa.
Ai te osaattekin uida, okei? Te opittekin yhtäkkiä uimaan, älkää säikytelkö, vaan pelkäsitte hukutte. Tai joku teistä hukkuu. Oh my god, mä sain melkein halvaukset. Tulkaa, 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 me pitää mennä kotiin, päivä tulee. Poikanen, tule jo! Voinko mä kantaa jotain? Mä voin kantaa jotain teistä! Oh my god! Täällä ei ole turvallista enää, my kiddios. Noin, mennään luolaan, tulkaa minun mukaani. Oh my god. Noin, me ollaan taas turvassa täällä. Ja nytten taas, me ollaan taas täällä. Etsimässä ruokaako? Ai, tänne päin tällä kertaa, okei. Siis mitä, miksi me tänne mennään? Eiks niinku yhtään vaarallisempaa paikkaa niinku... Niinku really? Miksi me sinne mennään? Ai, ne juoksee vaan läpi, okei. Noin, minä sain sen. Ja tiputetaan. Syökkää! Eli täällä näin, oh my, yksi poikani heräsi. Miksi heräsit? Mikä sinun probleemasi on? Nythän meni taas nukkumaan. Täällä on huutomerkki, mitä? Huh! Poikaset juoskaa. Tossa on joku ketun kuva. Okei. Okay. Se käyttää skillsejänsä. Ai sä sait jotain. Okei, se syö siinä. Nice. Edes yhdelle ruokaa, se söi jonkun madon. Okei, täällä on taas tällainen, missä joku voi kerätä matoja. Söpöä, kerätkää matoja, my puppies. Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu, mä rupesin kiipeämään puuhun. Anteeksi, mitä? Oliko siellä ruokaa? Mä en tiedä, että ketut osaa kiivetä puuhun ihan näin niinku by the way. Siellä ei edes ollut mitään. Ai, siellä oli jotain! No nyt me mennään sitten kotia. Meillä on tulipalo kiire kotia. Noi ja koti, home sweet home. Toivottavasti nälkä ei mene kauhean alas, koska viime yö oli aika tuskainen. Niinku kirjaimellisesti, oli vaikea löytää mitään. Okei, minä löydän näin paljon ruokaa täällä minun skillsellani. Älä koske minun lapsiini. Mitä mä teen? Mitä? Mä en voi tehdä mitään. Okei, mun poikani kuoli. Nice. Ja mä en voi tehdä asialle mitään, koska mä en osaa tehdä asialle mitään. Ai, se haju on toi liilamies. Jaha. Eli mä en ole mennyt pyytämään kalaa. Okei. Poikaset. Tää teidän nälkäne menee huolestuttavasti ja mä en oikeesti löydä teille ruokaa. Ne kuolee nälkää aivan kohta puoliin. Olen huono mami. I'm so sorry babies, mä en oikeesti löydä teidän ruokaa. Siis mitä ihmettä. Koita kestää, mä yritän löytää teidän ruokaa, mutta kun mä pysähdyn haistelemaan joka ikistä hajua täällä. Noin, ja sitten juostaan tänne, tule tule. Ja minä tiputan sen teille, syökää! Sinä melkein kuolit nälkään. I'm so sorry my baby. I'm so sorry my baby, se ei toistu enää. Hui, hän tulee, tulkaa tänne päin. Oh my god! No! Mut ammuttiin. Thanks for playing, this is the end of the demo. Toi loppu oli raaka. Mä en osannut odottaa tollaista lopetusta, oh my god! No totta, kertokaa mielipiteitä tästä pelistä ja mitä tykkäsitte, jädä. Muistakaa painaa moti, muistakaa painaa tilausta, laittaa kello päälle, niin näette lisää monipuolisia videoita, mitä mun kanavalle tulee. Ja kanavalla on 2100 plus videota, tältä erää se on, moikkaa!